Tervetuloa seuraamaan työpäivääni Uphousella. Tänään pääsemme tutustumaan omakotitaloon Vihdin Ojakkalassa. Mennään katsomaan. No mutta täällähän on tilava olohuone. Hetkonen, kävelin tärkeimmän eli keittiön ohitse. Palataan takaisin. Harmillisesti täällä ei ole pudonnut mitään syömistä lattialle, kun täällä ei ole vielä kukaan asunut. Tämähän on kiva, että keittiöstä pääsee suoraan terassille. Jatketaan matkaa. Täältä perältä löytyy ensimmäinen makuuhuone, sopivan kokoinen perheen pienimmille. Seuraava makuuhuone löytyy vierestä. Tämä onkin aika lailla samankokoinen kuin tuo edellinen. Tästähän voisi tehdä vaikka työhuoneen. Missäköhän täällä on sitten ajateltu koiran asustelevan? Olisiko täällä? Ei. Tuo kolmas makuuhuone oli samaa kokoluokkaa kuin nuo edelliset. Kaltaiseni mäyräkoira tarvitsisi kyllä hiukan enemmän tilaa. No mutta tämähän näyttää hyvältä. Tänne mahtuu juuri sopivasti iso parisänky ja mäyräkoira siihen keskelle makaamaan. Loistavasti suunniteltu. On meinaa suoraan keittiön vieressäni on lyhyt matka syömään. Nämä lattianrajasta alkavat ikkunat ovat kyllä loistava valinta meille lyhytjalkaisille. Pystymme hyvin vartioimaan sisältä, ettei kukaan tallaa nurmikkoomme liikaa. Ja sitten toiseen siipeen. Tässä eteisen yhteydessä on erillinen WC. Noita suuria allaskaapin vetolaatikoita arvostetaan ainakin minun perheessä. Sinne saa hyvin kaikki putelit piiloon. Niitä tuppaa ainakin minun perheessä olevan. Täältä löytyykin sitten kodinhoitohuone, kylppäri ja sauna. Ja kappas, minähän mahdun täältä oven alta näppärästi. 10 pistettä ja papukaijamerkki tästä toteutuksesta minulta. Tämä on kyllä erittäin näppärä kokonaisuus näin koiran näkökulmasta. Kyllä tästä täytyy täydet 5 tassua antaa. Tervetuloa tutustumaan paikan päälle.